Lappia koulutus tuottaa yksilöille ja työelämälle monipuolisia osaamisen kehittämisen palveluita. Keskeiset palvelumme ovat koulutus- ja kehittämispalvelut, ura- ja rekrytointipalvelut, lupakortti- ja pätevyyskoulutukset, osaamistarpeiden kartoittaminen ja Lappia autokoulun palvelut. Kasvua yhdessä strategian kaksi keskeistä tavoitetta ovat tuottaa alueelle työtä, osaamista, hyvinvointia ja elinvoimaa. Ja toinen keskeinen alue on asiakaslähtöinen kestävä kasvu. Arvolupauksemme on olla laadukas, vastuullinen, oikeudenmukainen, hyvinvoiva, luotettava, lähellä ihmistä, rohkea, luova ja kestävä. Visiomme 2023 on olla tunnetuin, laadukkain ja ketterin osaamisen kehittäjä. Strategiamme painopisteet ovat tuotteistaminen ja palvelujen muotoilu, kasvuhakuinen, kestävä myynti ja markkinointi, näkyvyys ja erottautuminen kilpailijoista, asiakkuuksien johtaminen. Asiakaslupauksemme. Lupaus asiakkaalle. Laadukasta osaamisen kehittämistä. Palvelemme sinut avaimet käteen -periaatteella. Lupaus työelämälle ja yrityksille. Kestävää kasvua yhdessä ja hyvinvoiden. Palvelemme ketterästi ja elinvoimaa tuottaen. Vaikuttavaa osaamisen kehittämistä. Lupaus työkaverille. Välitän, luotan ja huomaan. Olen tehokas ja uutta kehittävä. Onnistumme arjessa yhdessä tekemällä, avoimesti, luottamuksella toinen toisillemme. Teemme oikeita valintoja ennakoivasti, saavutettavat palvelut ja ostamisen helppous. Siemen on istutettu, nyt kastellaan ja kasvetaan. Olemme pohjoinen edelläkävijä koulutus- ja kehittämispalveluissa. Paikallinen osaamisen kehittäjä yksilön ja työelämän tarpeisiin. Lappia koulutus. Oppia läpi elämän.